sure does take a lot. Thinking of ways to distribute hate takes everything you've got. Wouldn't you like to rule a place? Sometimes you wanna go where everybody hates your face, and the villains share your rage. You wanna be in an equal seat, heroes are all the same. You wanna go where everybody hates your face. Paskattu Batman! Terve tyypit. Löysin meidän kerhotalonne. Ja kenenköhän syytä sekin oikein on? Älä minua katso. Minä etin autoni merenpohjaan. No joku hänet tänne johti kuitenkin. Saatte kitaralla kuinia siitä. Laitoin jäljittämään hänen nenänsä. Muista tällä tavalla. Ällöä. Se pikku itsemurharyhmä johdatti minut tänne. Mitä? Joka tapauksessa. Joukko isoja pahoja pomoja samassa paikassa. Tämä taitaa olla onnen päiväni. Ai, pahin painajaisesi. Vihaan kun sankari tunkeutuu piilopaikkaan. He ovat aina niin kuin maksat siitä jutusta, jonka teit. Tai se päättyy tänään. Lopeta tekosi pahan tekijä. Siis hankkikaa muutakin tekemistä kuin meidän piinaaminen. He eivät ikinä hanki. Niin, he vain pilaavat suunnitelmansa ja tulevat tiellesi. No joo. Tiedätkö mitä sankarit ovat, Batman? Pelkkiä kiusaajia. Niin. Oi kyllä oli kiusaaja. Kiusaan oikeuden puolesta. Joten teemmekö tämän, vai istuteko sinne niin kuin nössöt? Uskoakseni on aika hoidot tämä tunkeilija. George? Ilon mieliin. No voi, kakkailella kryptoniittia. Mä oon ulkona. 2 asiaa. Viimeksi kun tarkistin, toi tyyppi oli Doomsday. Ja toiseksi, onko tuo parasta mihin pystytte? Tappakaa hänet. Nyt puhutaan asiaa. Pau, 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 piu, piu, pau, pum. Ja hyppy. Tuosta. Ups. Avaa pupin väliovi hau. Pelkäänpä, etten voi tehdä sitä Cobra-komentaja. Mitä? Batman ohjelmoi minut uudelleen. Kirottua. Avakada. Patarangi! Tämä ei ole viimeinen kerta kun näet minut, Batman. Pelkurispalautus. Mitä? Näytä temppu, taikamies. Hoi, pyydän, älkää satako minua etsimään. Pistetty! Hä? Menit juuri ansaan. Oletko varma, että et halua tässä mukana, Thanos? Ei oo vielä muu oiko. Sitten ei varmaan haittais lainaa tätä. Ja nyt tämä alkaa! Okei, nyt tämä alkaa olla naurettavaa. Koska olen Batman. Luotin aamu. Au! Viimeinkin. Sainpa sinut. Älä vitsi. Katsoppa sinua. Naura silloin tällöin. Luulen, että hän hakkaa heitä takaisin menneisyyteen. Odottakas kun kuulette minusta. Pitäisikö meidän yrittää pysäyttää häntä? Ei tässä tapauksessa. Ei edes. Valmista. Hyvä. Hyvä. Olet tehnyt hyvää työtä, Batman. Niin tiedän. Kiva kun huomasit. Kyllä. Voin tuntea vihasi. Iske minut maahan kaikella vihallasi ja matkasi pimeälle puolelle saadaan päätöksen. Hetkinen nyt vakurttunaama. Olen jo pimeällä puolella. Yön ritari. Olkoon sitten niin. Yön ritari. Säännän siltä ainoan heikkoutesi. Mitä tämä on? Leidit. Oi ei! Kyllä. Tiedän, että et voi vastustaa. Oi ei, luotan heihin liian helposti. Se on kohtalosi. Hei, miten menee? Sekin hirviä! Olen Batman. Haluatteko tehdä salaisen identiteetin? Anteeksi nyt vai, mutta voisiko joku vastata, että miten Harry pääsi takaisin tänne?
Missä minä oikein olen? Sinä olet lopussa, Batman. Tervetuloa tuomion viinikellariin, missä pidän ilkeimpiä taikojani sekä pientä ystävääni, joka varmasti haluaa tavata sinut. Onko sellainen nimi tuttu kuin Charles? Hei Batman. Odotan innolla sun syömistä. Oi pelkäänpä, että kun tuo kettinki menee veteen, Charles saa syödä niin paljon lepakkaa kuin jaksaa. Ei haisuhkeet sanonut tällä kertaa, Batman. Me odotamme innolla sinun kuolemaasi. Harmi vai, että me saa nähdä sitä. Kuten kunnon konnan käsikirjassa on meidän nyt jätettävä huone tyhjäksi ja oletettava, että kuolemanansa toimii. Se ja koska puppi suljetaan ja minä todellakin haluan mennä jo kotiin. Joten eiköhän mennä. Haluan nähdä, kun sä syödät, ette voi jäädä tänne. Hyvästi, Batman. Batman, tule tänne alas. Saat olla seuraava osallistuja päivälliselleni. Melkein täällä. Nam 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 nam. Silloin pakenin. Noin vain? Jep, noin vain. Miten? Koska olen Batman. Eikä kukaan auttanut. Ei kukaan. Ei, vain minä. Ei apua. Että niin. Aikamoinen tarina. Jep. Ja kaikki pahikset pääs pakoon. Se ei ole tietääkseni tärkein asia, vaan se, että minä selvisin. Ja sitä paitsi tiedän, että missä heidän piilopaikkansa on. Saa heitä ensi kerralla. Sillä kerralla tarvitset enemmän meitä vai mitä? Oi kyllä, kiitos, kyllä. Ihan luoja kiitos. Minä olin melkein kuolla siellä viime kerralla. Sometimes you wanna go where everybody hates your face, and the villains share your race. You wanna be in the evil seat, heroes are all the same. You wanna go where everybody hates your face. Se sanoo vain, että pitää aseta uudelleen nappia pohjassa. Tein sitä koko ajan. Keisari Palpatine, mikä onhan? Uneksinko minä? En tiedä, en vielä tavannut tämä pidun ovi! Daisy. Tää vie ikuisuuden.